Tervehdys, uis rulla. Romistelen jälleen. Tervetuloa Farming Simulator 19 sen maailma. Joo, viime kerralla me jäätiin siihen kohtaan, että me saatiin tää nurmikko tehtyä. Nyt se pitäisi kerätä. En vaan jaksa muistaa, että mihinköhän mä nyt mahdoin jättää sen tra... Ei, et on nähä. Mä jätin sen sinne, minne se kuuluukin. Joo, joo, okei. Okay. Jätä samalla... Vilkaisen ennen kuin lähdetään kerää tuota nurmikkoa, niin kahtomassa tota noin, tätä lammashommaa. Hetkinen, oliko se niin, että joo, vettä on, niin on safkatkin. Minnekään se sitten tekee tota noin, ne tota villat? Tuleekohan ne sitten niinku... Tänne. Mä oletan näin. Nopetetaan ihan pikkaseksi hetkeksi aikaa. Haluan nähdä, että mitä tapahtuu ja minne ne villat todellisuudessa tulee. Vielä näin sanoa mitään. Produktiivi pitäisi olla joskin tämän pinnan. Aha! Tänne ilmestyi. Okei. Okay. Noni. No nyt sinne tuli. Okei. Okay. Eli ne ilmestyi sitten tohon. Selvä juttu. Muuta mä en tarvinnut tietääkään tässä kohtaa. Eli tuota lampahia pitäisi saada varmasti aika paljon lisää, koska tuo villa on ymmärtääkseni kans suhteellisen arvokasta. Otetaan nyt vielä, etten puhu. Ihan puuta heinää. No ei se kyllä oo. Vajaa tonne. No. Se ei mitään yveriarvokasta oo, mutta taatusti tota noin sitten jos saadaan noita lampahia jumalattomat määrät, niin ne rupee tuottaa sitä villaa vaikka kuinka paljon. Lehmäthän tuottaa tuolla jo tota noin maitoa jonkun verran. Mitenkään älyttömyyksiä, mutta jotain nyt kuitenkin. Saapi sitten tota noin, jotain kulikkoa sieltäkin. Ne on voinut tuottaa tuota kuivaketta, tai siis käytännössä paskaahan tuo oikein mitään kuivaketta, niin siitähän tota noin, mä ajattelin homma tänne vähän jotain pikku farmeja, semmosia tai planttuja, miskin niitä nyt sanoo, kasvihuoneeksi, jossa on sitruuna tai mansikoita ja mitä kaikkea, että niissä mulla olikaan, mä en jaksaisi muistaa enää. Ne tuottaa noin 20 000 per päivä. Eli niitä voisi ostaa, ne on aika kalliita, mutta niitä voisi ostaa semmoinen maksimissaan 3, sille että 60 tonnia tulisi päivää. Koska en halua, jos niitä tekee todella paljon, niin kohta mä oon taas tilanteessa, jossa mulla on rahaa ihan liikaa ja sit motivaatio rupeaa hakkaa aika nollaan. Ei se ole kiva. Mun mielestä tää grindaaminen, ihan tekemällä systeemi on mun mielestä paljon kiinnostavampaa. Ja mulle paljon tietenkin miellyttävämpää. Mitäs muuta mun piti sanoa? Niin ihan tähän ylipäätään tähän tupehommaan, niin mulla on ollut motivaatio aika hukassa nyt viime aikoina. Tekisi mieli jättää vähäksi aikaa taas tekemättä ja keskittyä vaan tuohon striimaamiseen, jota mä en sitäkään kyllä tee mitenkään nyt yveri paljon enää. Ennen tuli tehty huomattavasti enemmän. En tiedä, nyt on joku, onko se tää sitten tää syksy, talvi, vai mikä tota no, netti ei oikein, ei oikein nyt napostele jostain syystä. Mutta kyllä mä tätä teen, aion siis jatkaa kyllä, että kyllä mä sit lupaan infota, jos oikeesti rupee tuntuu jo todella pahalta, ettei enää huvita, niin en mä viitti rupee väkisin tekemään. Mä oon aina sanonut, että mä haluan tehdä kontenttia. Sitten niin, että sitä oikeasti vielä kiva katsella, eikä niin sitten, että näkee ja kuulee, että ei oikeasti enää huvita pätkääkään, niin se laatu on sitten myös sitä laatua, niin kyllä se vaan näkee. Väkisin ei kannata tehdä, että jos multa lähtee seuraajia, niin sitten mut lähtee. Sillehän mä en voi yhtään mitään. Muutenkin siitä puheen ollen, niin mut on lähtenyt jonkun verran on pienen tauon aikana, kun mulla oli muuttohässäkkää ja sisustamista ja ostamista ja yhtä
säätöä koko ajan. Sitten 15 seuraajaa lähti. Harmi homma. Harmittava homma, mutta jotenkin osasin arvata ja odottaakin sitä jollain tavalla, koska jengi, jos rupeaa seuraa tubettaa, niin sitten haluaa, että siinä on se tietty rytmi ja, sitten semmoinen niin kuin jatkuvuus koko ajan. Ja sitten kun mulla tuli tommonen ihan yllärit tauko tossa, niin sieltä lähti jengi. Kyllä mä tosiaan osasin sen arvatakin, mutta se on harmi. Mut sit toisaalta on mulle jokunen tullut niitä lisääkin sit siinä, ei tuona tauon aikana, vaan tossa ylipäätään kun mä oon tehnyt näitä, on koko ajan kiittänyt, on tullut kivasti jengiä lisää, et semmonen 40 karkeasti tuli. Mä oon tosi tyytyväinen. Mut siitä sit tosiaan lähti sitten jonkun verran pois tuon tauon aikana, mut ei voi mitään. Jatketaan tekemistä, jos tää rupee näyttää siltä, että tää on ihan kuopattu homma. Niin, jätetään sitten tää roikkuu tänne ja katsotaan, jos joskus kiinnostaa lähteä tekemään uudestaan. Mut ne on sitten sen ajan ongelmia. Ei puutu, ei mietitä sitä juuri nyt. Nyt mietitään tätä nurmikon keruuta ja koitetaan saada yhtä hyvää aikaiseksi. Peltotilaa. Tosiaan mietin, että pitäisi tehdä, mutta puita rupeaa tuolta karsiin jossain kohtaa. Olisin haluta vielä toisen tommosen ihan myyntiin perutetun pellon. Toi on, tosta saa sen. Ei mitään tänne mene. Tulee kuitenkin puolitoista kärryllistä myyntiä, mitä tosta sitten ikinä tuleekaan. Tai mitä mä tuohon ikinä kylväänkään. Yleensä nyt on ollut soijapapua, koska se nyt on ollut arvokkainta. Niin siitä se puolitoista kärryä noin suunnilleen on tullut ihan myyntäväksi. Nyt pitää rupea vähän karsia puita ja rupea tekemään uutta peltotilaa. Et kun mä keskityin selittämiseen, mä menin ohi koko siilosta. Täydellistä. Joo. Ei mulla varmaan tän hätäisempiä ole tähän kohtaan. Niin mä lähden nopeuttaa tästä, kerään nämä nurmikot ja heinät pois ja palataan äänelle sitten tuota pikaa.
No niin. Sehän tuli sitten keräiltyä. Molemmat pellot, toisesta nurmikot ja toisesta heinät. Ja ruveta olemaan voiton puolella. Yli 10 minuuttia valttiaralla, keille nopeutettuna ehkä joku, mitä tuohon on tuossa mennä, 4 minuuttia ehkä, riippuu nopeutuksesta. Ei kun niin, no hetkinen, jos mä itse 10 minuuttia nyt tein tätä ja nopeutan tai kaksinkertaisena, menee 5 minuuttia, okei, eli 5 minuuttia noin suunnilleen kattelit nopeutettua kiruuta. Pitäisi laittaa vielä nämä pellot kuntoon ja sitten ensi jaksoon mä luulen, että me tehdään sitä uutta peltoa. Täytyy toffina tosiaan hakkaa puita tuolta alas. Saada se pelto tehty ja tällä kertaa mä myyn ne puut, koska edelleenkään mä sitä TMR:ää en saa, koska multa puuttuu silage. Niin mä ehkä grindaan nyt sen, onko se 60 tonnia. 60 tonnia, se. Ei, kun Bailing Technology. Se tuo. Joo. Kyllä. Eli tämä meidän pitäisi silloin saada. Tämä tekee automaattisesti, kun kerää nurmikot, niin tämä heittää tuohon noihin kelmuihin, ja niistä tulee automaattisesti silake. 76 tonnia pitäisi siis grindata. Se ei ole onneksi mikään älytön määrä, että mä grindan se 76 tonnia itselleni ja loput mä tuhoan vaan ne puut, että mä en myy niitä, koska muuta mulla on kohta taas hirviä määrä rahaa ja jälleen kerran tullaan tilanteessa, jossa motivaatio palaa nollaan, koska ei ole mitään järkeä hakkaa enää, kun sitä rahasta on vaan niin paljon kuin kaikki vaan tarvii. Yritetään elää hyvinkin. Hyvinkin köyhästi tässä, että kaikki mikä tulee, niin tulee nimenomaan omista maista ja eläimistä ja systeemeistä. Noin. Nyt sitten otetaan tää kylvökone kiinni. Täällä olisi nurmikko. Sitä me ei haluta, me otetaan vehnää tällä kertaa. Tehdään kuiviketta. Periaatteessa kuiviketta ei tarvitse tuohon TMR, sitä voi olla, mutta sitä ei tarvitse. TMR menee sitten ihan muuten vaan. Muun muassa noille lehmille. Muistaakseni lampaille, ei tullut. Mutta niin, joo. Vedetään nämä pellot vielä, tästä tulee josta ehkä jonkun. No, en mä viittiä rupea arvioimaan, mutta voi tulla aika hyvän pituinen jakso. Vaihteeksi, mun tossa muutama vähän lyhyempi jakso oli välissä. Yleensä kun mä rupean tekemään, niin mulla on jonkunnäköinen suunnitelma, mitä mä haluan rupea tekemään, mutta niissä muutamassa videossa ei ollut. Niin, sen takia ne jaksot oli vähän lyhyempiä, että mä yritän pitää siellä 1,5 tunnissa noin karkeasti jaksojen pituudet. Mutta ainahan se tietenkään ei onnistu. Välillä meinaa mennä sormi muuallekin kuin suuhun tämän pelin kanssa, että mitähän tällä kertaa. En aina menisi ihan sitä samaa grindaamiseksi. Mutta ensi kerralla sitten ainakin uutta peltoa mä luulen. Ja sitten niin tähän muuta me keksittäisiin. Varmastikin jotain. Mut laitetaan tää pelto ensinnäkin vehnäkkeelle ja ensi kerralla sitten laitetaan nämä loput pellot ja tehdään yksi ylimääräinen pelto. Ja siinä vaiheessa meillä on varmaan aikakin on jossu jo sen verran, että päästään suoraan leikkaamaan nurmikkoa, että saadaan niitä silakeita tehty. Toisaalta mun tekisi mieli hinkkaa vaan ihan suoraan 100 tonnia. Muistaakseni se bunkkeri oli 100 tonnia. Voidaan itse asiassa katsoa, etten puhu ihan puuta heinää. Se oli täältä ja se ollutkaan täällä. Missäs? Se on siilo. Juu. Ai jaa, täällä on itse asiassa pienikin siilo olemassa. Okei. Okay. Aina on näin halpoja kuitenkin. Okei. Okay.
periaatteessa me voitaisiin sitten ostaa tommonen 30 tonnia. Sitten mun ei tarvitse sinkkaa itse asiassa paljon hittoakaan. Olikin noin halpa toi pikkubunkkeri. Tää TMR-meena ei tarvitse mitään ihan tuhottomia määrin. Mulla on lehmiä ei ole vielä niin paljon. Mulle riittää toi vähäsempikin. Mä olin unohtanut. Vaikka semmonen 1000 tuntia tota peli on tullutkin hinkattu, niin mä olin unohtanut. Tässä on olemassa myös small bunkkereita. Ja noin bunkkerit on sellaisia, mihin jotain nurmikkoa ja sit jätetään pressu päälle ja annetaan niin tietysti mädäntyä ja käydä. Sit tulee märkää rehua ja se on yksi tärkeä osa TMR-tekoa. Siellä tulee heinää TMR, ei kontekst pöydälle, siis heinää, silagee ja oliko itse asiassa kuivaketta. Joo. Se kuivake ei ole tosiaan ihan pakollinen. Sitä TMR tulee ihan vaan pelkästään heinästä ja silageestakin, jos niin haluaa. Mutta sillä, että jos 20% ottaa kuivaketta, niin sitten se saa sitä tietenkin silagessa ja heinässä. Et on siinä semmoinen hyöty tietenkin olemassa. Ja kyllä mä tästä tämän kuivikkeen teen ja ajan tuonne lehmille niitä. Ja sitten teen siihen TMR. Ja TMR oli siis superfoodin lehmille, että niitä produktiivi tuottavuus nousee 100%. Jolloin rupeaa tulee lehmiin ja maitoa ja no en itse asiassa muuta tuotakaan enempää kuin lisää lehmiä ja lisää maitoa. Se on semmoinen oravapyörä käytännössä, että mitä paremmat safkat niillä on, niin sen iloisempia ne on ja mitä iloisempia ne on, niin sen enemmän ne haluaa lisääntyä ja tuottaa maitoa ja niin edelleen. Ihan basic juttuja. Tämä selostus vaan sen takia, että jos ei vielä jostain syystä tämmöistä asiaa tiennyt, niin nyt tepähän tiedät. Tämä on hyvin monimuotoinen ja iso peli kaiken kaikkiaan. Annan edelleen ääneni Farming Simulator 19. Tämä on erittäin hauskaa ja kivaa pelattavaa. Välillä vaan meinaa tulla, kun näistä videota tekee, niin meinaa tulla vähän ongelma, mutta jos pelaa vaan itsekseen. Jonkun verran saa grindata samaa asiaa, mutta sit kuitenkin hyvin paljon modella pystyy rikkoa sitä peliä niin sanotusti, eli keksii koko ajan jotain pikkutekemistä ja hauskaa pikkupuuhaa. Mutta se siitä. Minäpä lähden nopeuttaa tästä vielä viimeisen kerran. Pannaan tää pelto vielä kuntoon ja pannaan sitten jaksopurkkiin. Sitten mä lähden offina hakkaa niitä puita, että saadaan toi hakka semmonen 30 tonnia suunnilleen. Saan ton bunkkeri itselle, niin mä saadaan ajettua sinne nurmikkoon. Saadaan myöskin sitä silagia sitten. Mutta palataanpa äänelle tuonnempana, kun ollaan saatu peltoa jotenkuten valmiiksi.
No juu, sehän rupes kohta olemaan niin kuin valmiina. Tupsuja täällä aina välillä tossa on, mutta niitä on nyt korjattu tässä matkalla pois. Ajattelin, että jos mä tekisin kerrankin, kokeilisin mitä tapahtuu, jos tekee ihan täydellisen pellon. Niin sanotusti, elikkä kierretään vielä noin reunat läpi, katsotaan, että siellä ei ole enää yhtään kylvämätöntä kohtaa. Mitä tapahtuu, jos tämän tekisi vain niin ihan täydellisesti? Kasvaako se määrä siitä jollain tavalla vai eikö? Yleensä tässä on tosi vähän sitten kaikkeensa tullut. Tuolla on yksi pikkuspotti. Ja samalla en tiedä, nopea silmäsimmät ehkä kerkesi huomata, mutta konkurssihan on läsnä erittäin vahvasti. Tili on pakkasella. Et mulla ei ole muuta mahdollisuutta kuin hinkkainta puita, mä saan sen bunkkerin ja niin edelleen. Mä pääsen takaisin plussalle. Onneksi on puita nyt on, niin saa niinku nostettu itsensä, etten tiedä. Tarvit tähän kohtaan lopettaa koko peliä. Tämä näyttäisi nyt melko täydellisesti tehtyltä. Kyllä, ei täällä ole. Hetki, onko tossa? No tossahan on vielä pari pientä spottia. Noin. Eiköhän se ole siinä. Katsotaan, mitä siitä tapahtuu. Eli seuraavaksi nämä pellot pitää vielä ajaa nestemäisellä fertillä ja sitten ravinteilla, eli myrkylät ja rikkaruohot. Semmoista hommaa nyt ainakin vielä ja sitten sitä uutta peltoa. Uutta peltoa pitäisi saada just jotenkin tehtyä. Aha, mä osaa pakittaakaan näköjään enää. Oh, se niin vakava. Noin, se on ihan hyvin siellä. Annas toi kiinni, ettei turhaa höpöttele tuolla. Purisee ja pärisee. Joo, jakson pituus tosiaan nyt sitten oli vähän reilumpi tällä kertaa. Toivottavasti kun katsoit sen, niin saat nautittua mukavissa rauhassa syötyä lounaan töissä tai koulussa tai ihan miten tahansa, missä ikinä katsoitkaan tätä. Mutta promis kiittää, kuittaa ja kumartaa. Kiitoksia, kun katsoit tämän jakson ja nähdään ensi kerralla. Nyt se on. Moi moi.